Ei. Tässä meillä on ollut muutamia näitä demoja ja tullut esille vähän semmoinen, että ei ole välttämättä huomattu katsoa yhdessä ainakaan tämmöistä, että miten merkkijonojen tulostusta voidaan kontrolloida sille, että voidaan hyödyntää esimerkiksi toistorakenteita tai miten rivivaihdon paikka vaikuttaa siihen, että mitä tulostuu. Ja miten sen avulla me voidaan esimerkiksi koostaa näistä eri tulostuspätkistä sellaisia, jotka sitten lopputulostuksessa vaikuttaakin vaikka yhdeltä riviltä. Joten jatketaan tästä luvun palottelu-demon koodista, koska tässä nyt on enemmänkin semmoista, mitä me voitaisiin tehostaa vähän sen ja samalla sitten katsoa, että miten se tulostus voidaan tehdä toisella tavalla, mitä tässä nyt on sitten tehty tälleen erillisillä tulostuksilla, niin katsotaan vaikkapa tälle, että muutetaan tähän, että luvun numerot on ja sitten tulostetaan tähän nuo 5 lukua yhdellä rivillä. Ja luku 2, luku 3, luku 4 ja luku 5. Niin nyt me ei periaatteessa tarvita näitä. Ja muuten samanlainen homma kuin siinä edellisessä demossa. Oho, no N. Niin. Muuten samanlainen tosiaan tuo tulostus. Paitsi että ne numerot ei nyt tule jokainen omalle riville, vaan ne tulee tuohon yhdelle riville putkeen. Ja nytten tämä palotteluosa tässä vaikuttaa vähän semmoiselta, että tehdään turhan paljon koodausta, turhan monta riviä, turhan monta välivaihetta, kun tietokoneen vahvuus on se, että se voi toistaa paljon asioita, niin pistetään se tekemään tämmöistä toistuvaa prosessointia meidän puolesta. Ja jos katsotaan tätä, niin tässähän on aina niin kuin luku jaettuna jollakin luvulla ja sitten samalla luvulla jakojäännös. Niin tämmöisten tavallaan toistuvien kaavojen huomioiminen koodissa voi joskus auttaa ymmärtämään sitä, että mitä siellä voidaan tehostaa ja miten esimerkiksi toistorakenteissa voidaan hyödyntää sitten tavallaan sitä toistoa ja mikä kohta siellä toistuu. Niin tehdäänpä tänne uusi muuttuja, vaikkapa tämmöinen kuin jakaaja. Ja annetaan sille alkuarvoksi tuo, mikä meillä ensimmäisenä siellä on jakolaskun nimittäjässä, eli 10 000 lähettä. Ja otetaan tuosta noita kommentteja vähän pois. Tehdään tämä while-rakenteella nyt tässä vaiheessa, ja while-jakaaja on suurempi tai yhtä suuri kuin 0. Voisi olla ykkönenkin. Niin tehdään tänne toistoa näille 2 riville. Itse asiassa me tarvitaan tähän useampikin rivi, mutta jos ette ole hoksannut tähän niin kuin koodiin soveltaa, niin täälläkin hän toimii tämä, että jos valitaan useampia rivejä ja painetaan tabia, niin se sisentää ne molemmat tai kaikki valitut rivit sitten tuossa samaa tahtia. No, joka tapauksessa nyt täällä me voidaan vaihtaa tämä, millä me halutaan jakaa tai minkä jakojen jos halutaan ottaa, niin käyttää tätä itse muuttujaa jakaaja tässä numeron sijasta. Toistorakenteissa meillä on nyt
neljästä osasta kolme olemassa, eli meillä on täällä alustusosa, toistoehto, toistettavat lauseet, mutta päivitys puuttuu, päivitysosa, ja sen pitää nyt kohdistua tuohon muuttujaan, jota käytetään ehdossa. Eli jakaaja on jakaaja, ja kun halutaan jokainen kierros, niin kun, että se pienentyy kertaluokalla, eli 10 tonnista tonniin, tonnista 100 ja niin edespäin, niin sehän on 10 jako joka kierroksella. Silloin nämä vaiheet tulisi muuten tehtyä, mutta ehkä teistä tarkkasilmäisimmät on jo huomannut, että nythän ne kaikki osat menee tuohon luku ykköseen, eikä niin kuin luku kakkosen, kolmosen, neloseen ja vitoseen. Ja tämä on nyt se, missä vaiheessa me tullaan siihen tilanteeseen, että meidän pitää miettiä, miten me tämä tulostus saataisiin tehtyä vähän toisella tavalla kuin mitä se tässä on. Että täällä on vain tämä yksi rivi lopussa ja siinä on kaikki nuo 5 eri muuttuja. Ja miksi siihen on, että meidän kannattaa jakaa tämä 2 eri printtilauseeseen, joista toinen tehdään täällä jo ennen whilea. Ja siinä ei tulosteta mitään muuta kuin tuo rivin alkupätkä. Eli siinä ei tulosteta muuta kuin tuo alkupätkä, että luvut numerot on. Ja sen jälkeen täällä nytten huomataan, että jos me tulostetaan täällä whilein sisässä jotakin, niin sehän tietenkin tulostuu monta kertaa, mutta koska täällä edellisen niin kun tulostettavan jutun perässä ei ole sitä rivinvaihtoa, siksi mä monesti käytän tuota rivinvaihtoa tuolla rivin tai tulostuksen alussa, niin seuraava asia, mikä tulostuu, niin tulostuukin siihen heti edellisen perään. Ja se, mitä me tulostetaan täällä, niin nytten sitten ei aloitetakaan tuolla rivinvaihtomerkillä, niin se jatkaa sitä tulostusta samalle riville, ja lopputulos pitäisi olla semmoinen, että hei, tämä nyt ei tuota niin olekaan useammalla rivillä tulostettu, vaan tämä näyttäisi siltä, että siellä olisi yhden rivin tulostus. Ja se, mitä me tulostetaan tässä yhden rivin toistaen, niin se on tämä silmukan sisällä oleva justiinsa äsken laskettu tieto. Ja nytten me voidaan ottaa nämä pois kaikki rivit täältä, mitä on tullut. Ja me ei tarvita enää kaikkia muuttujiakaan. Me tarvitaan vain luku ykkönen ja tuo jakaaja. Ja tällä tavalla meidän pitäisi saada tuo sama toiminto kuin äsken tehty. Että anna luku 1, 2, 3, 4, 5. Näköjään kannattaakin jättää tuo ykkösen, niin ei mene ylimääräistä kertaa tuo silmukka ympäri. Noin. Eli kuten huomataan, niin koodi on kompaktimpi, sitä on helpompi lukea ja seurata. Me ei tarvita ihan niin paljon muuttujia, vaikka se nyt ei sinällään mikään muistivarausongelma olekaan, että meillä loppuisi muisti, jos me käytetään muuttuja. Mutta jos meillä vilisee paljon muuttujien nimiä tuolla koodissa, niin siitä tulee vähän hankalampi lukea, kun pitää niin kuin mielessä, että mitä mikäkin muuttuja tekee. Tämä on varsinkin totta, jos muuttujen nimeäminen ei ole kovin niin kuin kuvaavaa, ja siellä on muuttuja i, j, k, x, y, z, luku 1, luku 2, luku 3, tälleen. Niin. Voitaisiin sitten selventää sitä koodia myöskin sitä kautta, mutta
Tässä ehkä niin kuin esimerkkinä se, että miten me voidaan tuota tulostusta kontrolloida ja rakentaa se tietyssä mielessä aina palasista huomioiden, että mihin se rivivaihto tulee, missä on välilyönnit, missä ei ole välilyöntejä ja koostaa se niin kuin ensiksi tietenkin ongelmanratkaisuna päässämme, mutta sitten myös täällä koodissa siten, että esimerkiksi tuossa niin voidaan käyttää osaa tuolla koodin alussa ja osaa sitten tuossa toistorakenteen sisällä. Tämmöinen demo tällä kertaa.